Tero Hassinen, sä oot Bensiinonkien miesten päävalmentaja tällä kaudella ja oot lähdössä luotsaamaan joukkuetta nyt sitten, niin itse asiassa kysytäänpä sulta, että mihinkä oot lähdössä luotsaamaan tätä joukkuetta? No, tavoitteista puhutaan, niin kyllä neljän sakkiin miesten ykkösdivisioonissa pyritään pääsemään, että se on tavoite. Viime kaudella joukkue oli hienosti neljän sakissa, niin mikäpä siitä heikentämään tulosta. Että kyllä se tavoite on, se on kova tavoite tänä vuonna. Varsinkin tänä vuonna joukkueet on todella kovia miesten ykkösdivisioonissa. Mutta meidänkin joukko on erittäin kova. Että kyllä tällä materiaalilla pitää olla neljän sakissa. Nokialla on vahvat perinteet koripallokaupunkina. Meillä on täällä paljon menestystä taustalla ja nyt myöskin naiset on sitten noussut SM-sarjaan ja miehet pelaa tosi korkealla ykkösdivarin kärjessä. Mikä se juttu on, kun tuommoinen joukkue lähdetään kasaamaan, kesällä kootaan porukka, niin mikä se juttu on? Teillä on kuitenkin sellainen pitkä kaari, kaari sinne kohti ensi kevättä, niin millä eväillä, millä keinoilla se joukkue saadaan toimii niin, että kaikki näkee sen yhteisen maalin ja me saadaan paras tulos aikaiseksi sitten, kun mennään sinne kauden loppuun? Hyvä kysymys. Jos tuohon olisi yksi oikea vastaus, niin varmaan kaikki toteuttaisi sitä, että saisi kaikki toimimaan niin kuin toivoo. Että kyllä kaikki lähtee sitten rakentamisesta. Jos miettii, että viime kaudella on ollut menestyvä joukkue, joka on voittanut paljon pelejä, pelannut pudotuspelejä, niin totta kai sen joukkueen rungon säilyttäminen on niin kuin yksi tärkeimpiä asioita. Että ne samat pelaajat pysyy ja jaksaa tehdä töitä. Ja siihen sitten niin kuin uusien tuleminen, että jotain pelaajia, ketä tulee ulkopuolelta tai omista junnuista, niin ne tuodaan sitten tuoreutta. Ja sitten tietysti nyt kun vahvistukset vaihtuu, niin he tuovat aina jotain uutta. Ja sitä kautta se ei ole niin kuin vanha se joukkue, mutta se on runko pysynyt samana, mutta on myös sopivasti uutta tuulta joukkueessa. No pari sanaa jenkki vahvistuksista. Vähän tiedän jotakin, että miten niitä hankitaan pitkälti videoiden perusteella, entisten ehkä kokemusten tai kertomusten perusteella. Minkälainen juttu se ihan tuolla niin kuin joukkuekulttuurin kannalta on, kun sinne tulee kaksi pitkää jenkkimiestä tavallaan niin kuin meidän kotikylän joukkueeseen, niin mitenkä ne istutaan siihen maisemaan? Niin, no ei, periaatteessa ei tarvitse mitenkään erityisesti istuttaa, että jätkät on kuitenkin, kaikki on niin kuin pelannut vahvistusten kanssa jo tässä vaiheessa ja se on niin normaalia. Että on vahvistuksia joukkueessa, että ei siinä tarvitse valmentaja kyllä tehdä oikeastaan mitään. Että kyllä se jätkät keskenään näkee ja lyö kättä siellä ja tutustuu toisiinsa ja siitä se lähtee luonnollisesti harjoitusten kautta ja sitten mahdollisesti harjoitusten ulkopuolella viettävät aikaa joukkueen kesken tai joukkuekaverit keskenään. Että kyllä se on ihan, ei siihen valmentaja kyllä tarvitse mitenkään niin kuin olla päälle päsmärinä, että nyt tutustutaan. Vaikka joukkue on amatöörijoukkue, niin kaverit on kuitenkin asenteeltaan ammattilaisia, tietää, joo, miksi tänne kyllä, tullaan ja kyllä, mitä tehdään. Kyllä. Joo, ja se on, varmasti ei ole kaikkialla näin. Sekään ei ole mikään itsestäänselvyys, että niin kuin ajatellaan ammattimaisesti, treenataan hyvin, ollaan hyvällä asenteella harjoituksessa, että ei se ole mitään itsestäänselvää, mutta täällä niin on. Se on hieno asia. Sulla Tero, tuossa omassa työssäsi aika kova vastuu. Sä johdat tuota porukkaa, sä johdat sitä porukkaa semmoisessa tilanteessa, että niin kuin me puhutaan sekunneista, sun pitää tehdä päätöksiä, hirvittävä määrä päätöksiä pienissä hetkissä. Jos joku juttu ei toimi, sun pitää naksattaa sormia ja tehdä näin ja näin. Ja ne kaikki varmaan on aina niin kuin mukavia päätöksiä, jos ajatellaan tällä inhimillisesti. Mitä se tuntuu, kun sä joudut tekemään semmoisia ratkaisuja, että okei, sä mokasit penkille, tai vastaavia tämän tyyppisiä ratkaisuja.
No ei, siis siinä hetkessä sitä ei ajattele välttämättä niin pitkälle. Sä vaan elät sitä hetkeä ja sit sä teet valinnan ja se valinta osoittautuu joko oikeaksi tai vääräksi. Ja valintoja tehdään, silloin tehdään myös virheitä ja tai toisinpäin myös oikeita päätöksiä. Mutta niitä vaan on tehtävää, jonkun niitä on tehtävää ja se on valmentaja, joka tekee niitä siinä pelissä. Että ei se kyllä sitten jälkeenpäin. Se on taas sitten sitä itsensä kehittämistä, opettelua, kun sä jälkeenpäin mietit sitä, käyt läpi, että teinkö mä oikein valinnan tuossa tilanteessa, olisiko meidän pitänyt tehdä jotain toisin. Ja siitä yritetään oppia sitten ja tehdä ensi kerralla asioita paremmin. Et kyllä tämä on semmoista jatkuvaa itsensä kehittämistä, että en mä usko, että tässä koskaan on valmis. Ja rupeaa tuntuu siltä, että mitä enemmän tässä on, mitä enemmän oppii, niin sitä enemmän tässä on matkaa. Että niin kuin semmoinen, että koko ajan huomaa jotain, että niin kuin tämä on ihan uusi asia tai jotain, että ei ole tullut tällaistakaan ajateltua, että voi olla tämmöistä. Puhutaan sitten koripallosta taktisena asiana taikka ylipäätänsä johtamisesta, joka on niin kuin sanoit, niin erittäin iso osa tätä työtä, johtaminen. Kyllä. Puhutaanpa hetki henkilöstä nimeltä Tero Hassinen. Mitenkä sä oot aikanas ajautunut koripallon pariin? Muistaakseni olin 6 vanha ja mun pikkusisko meni Tampereen Pyrinnön koripallokouluun. Ja mä kävin katsomassa ja mä olin sanonut sitten äidille, että mäkin haluan mennä. Ja sitä kautta sitten, että mä harrastin jalkapalloa aktiivisesti. Mun isä valmensi jalkapalloa ja mä pelasin jalkapalloa niin kuin todella täpinöissäni. Ja olin aktiivisesti mukana ja sitten koripallo näytti kivalta. Ja siitä se 6-vuotiaana Pyrinnön pallokouluun siitä. Pyrinnön juniori, kaikki juniorivuodet Pyrinnössä ja sitä kautta niin kuin koripallo. Sitten tuli tuomarointi tuli jossain vaiheessa ja varmaan olisiko 14-vuotiaana rupesin käymään sitten viheltämään pelejä. Sai vähän korvausta siitä ja plus se toppilaista taas lisää. Sitten valmennushommat 17-vuotiaana lähin mukaan. Tämmöinen on tarina lyhykäisyydessä. Okei. Okay. No sä valmennat joukkuetta, teet sitä työksessä, sun täytyy varmastikin tykätä siitä. Mikä siinä on parasta? Mä sanoisin, että se palkitsee, kun se palkitsee jokainen hyvän harjoituksen jälkeen se olo, voiton jälkeen olotilan, se on jotain niin kuin aivan käsittämätöntä. Sitten taas. Niin kuin häviön jälkeen tai huonojen harjoitusten jälkeen on niin kuin semmoinen, että miksi mä teen tätä. Niin kuin siis todella huonojen harjoitusten jälkeen, todella huonon pelin jälkeen. Et se on niin kuin se tunneskaala on niin iso. Et mä luulen, että se niin kuin motivoi tekemään sitä ja koko ajan yrittää vaan paremmin ja paremmin. Ja sit mua kiehtoo se haasteellisuus, että kun on sitä opittava asia on ihan älyttömästi. Mulla on kuitenkin niin pieni koripallo, niin kuin pieni osa koripalloa maailmassa. Että kyllä se niin kuin, kuinka paljon tuo onkaan tietotaitoa maailmalla koripallosta, niin kyllä se kiehtoo. Että kun tässä on niin kuin, mihin päin tahansa menee, niin voi puhua koriksesta ja oppia lisää periaatteessa. Sulla on hyvä matkaa toistakymmentä kaveria sun tiimissä, siinä porukassa, jonka kanssa te olette tekemässä tietysti peli peliltä tulosta, mutta tietysti näette varmaan sen isomman kuvan. Eli jossain asemassa teidän pitää olla ensi keväänä. Minkälainen suhde sulla on sun pelaajia? Voitko sä olla pelaajien kaveri vai onko sulla joku semmoinen muuri siinä välissä, että sä säilyt kumminkin sen semmoisen tietyn johtajuuden ja sen auktoriteetin siinä mielessä, että tietää, että sinä olet vain ja ainoastaan se henkilö, joka voi tehdä niitä kovia päätöksiä niin vähän pitemmällä aikavälillä, mutta myöskin ihan siinä pelin keskellä. Kyllä. Tämä on mielenkiintoinen asia. Tuosta on paljon mielipiteitä. Ja jotkut sanoo, että voi niin kuin esimerkiksi vapaa-ajalla hengailla pelaajien kanssa, käydä syömässä ja muuta. Itse ajattelin niin, että me ollaan harjoituksissa, minä olen valmentaja ja pelaat on pelaajia. Ja en kentän ulkopuolella, en kyllä pelaajien kanssa
vietä aikaa. Et siinä on kuitenkin niitä, tulee niitä tehty niitä päätöksiä niin kuin pelaajien välillä, niin se, että rupeaa sitten viettämään aikaa joidenkin pelaajien kanssa vapaa-ajalla, niin mä näen sitä hirveän kehittävänä. Se on eri asia sitten, voi käydä niin kuin syömässä jonkun harjoituksen jälkeen tämmöisiä, mutta en tule niin kuin viettämään niin kuin kavereiden kanssa. Minun pelaajia ei niin kuin vapaa-ajan kavereita. Et kyllä mä sen sillain halun eron pitää. Ja en mä tiedä, haluaako pelaajatkaan nyt meikäläisen kanssa hengata vapaa-ajalla. Eiköhän meikäläisen naama ole näinhän tarpeeksi tuossa salillakin. Voiko BC Nokian miehet nousta ylimpään korissarjaan Suomessa tämän vuoden jälkeen? Tämän vuoden jälkeen? Siinä on niin monta tekijää. Se ei ole pelkästään joukkue. Pelaajat, ei pelkästään valmentaja. Se on taustat, olosuhteet, kaikki pitäisi ottaa huomioon. Kaikki on aina mahdollista. Kaikki on mahdollista. Voittamalla kaikki pelit, me voitetaan koko sarja, niin meillä on mahdollisuus nousta. Sitten tulee paljon muita asioita esiin. Mutta eiköhän me ensimmäinen tavoite on 4 sakkia. Ja se on hyvä, hyvä, jos sen saavutamme ja siihen pyritään, sen eteen tehdään töitä. Se on ensimmäinen. Ei me, siitä eteenpäin ei vielä mietitä. Puhutin tausta töistä ja tiedetään, että tuommoisen joukkueen liikuttaminen eri pelipaikoille ja ylipäätään se pelaaminen, jenkkivahvistusten palkkojen maksaminen ja muut tarvii paljon myöskin sitä taustatyötä. Miten valmentajan näkökulmassa näet, että koska joukkueen asiat on, jos ajatellaan taustan kautta, niin koska ne on hyvin, koska sulla on hyvä tehdä töitä, miten ne hommat silloin on hoidettu? No kyllä, miten se näkyy tuonne meille pelaajille ja valmentajille, on se, että jos pelaajista tuntuu, että niistä välitetään, se on kaikista tärkeää. Sama se on itse, että jos on sovittu jotain asioita ja ne hoituu, niin mä oon tyytyväinen. Ei, sen jälkeen kaikki muut niin kuin kuuluu seurajohdolle kautta taustaryhmälle. Että en mä niihin lähden niin kuin miettimään niitä. Jos mä oon sovittu jotain ja se pitää, niin mä olen tyytyväinen pelaajilla. Hyvä olla, niin se tuntuu, että niistä välitetään ja asiat hoidetaan niin kuin niiden kanssa sovittu. Niin silloin kaikki mun mielestä. Silloin on homma toimi. Yksi kysymys vielä yleisöstä. Tuossa viime kaudella kattelin noita otteluita ja tämä on vähän henkilökohtainen mielipide, mutta sanotaan, että ehkä me nokialaiset ollaan vähän hitaasti syttyvää porukkaa. Mutta viime kaudellakin nähtiin muutamia semmoisia hetkiä. Siis toihan on ihan huikeeta viihdettä, toi koripallo-ottelu, mitä miehekin pelaa, ja sitten kun sieltä pelataan tiukasti. Minkälainen merkitys yleisöllä ja yleisön reaktioilla on teille, jotka teette sitä duunia, sinä valmentajana ja pelaajat pelaajina? No on se ihan huikea merkitys, että mitä enemmän on ihmisiä, niin sitä parempi tunnelma sinne halliin tulee, ja sitten nimenomaan se mukana eläminen. Hurrataan yhdessä ja sitä, että se on niin kuin yhteinen juttu, että kaikki ihmiset, jotka tulee paikalle, niin tuntee olevansa osa sitä ottelutapahtumaa. Ja eihän niin, ilman yleisöä ei sitä ottelutapahtumaa. Ottelu pystytään pelaamaan ilman yleisöä, mutta sitä ottelutapahtumaa ei tule ilman yleisöä. Että kyllä sille iso merkitys on ja kyllähän se tuo ihan erilaisen meiningin siihen, kun siellä on väkeä. Kyllä se on ihan totta. Että kuin tyhjälle salille pelaaminen. Että kyllä se varmaan, mä uskon, että pelaajista myös tuntuu se, että kun sä teet jonkun hienon suorituksen, että se myös pelaaja kuulee sen, että ihmiset tykkää, kun hän tekee tämän suorituksen, niin varmasti tuo semmoista lisäpotkua ja niin kuin haluaa näyttää lisää. Tero, me toivotaan, että Nokialaiset löytää koripallokotsamoihin entistä runsaslukuisemmalla tänä vuonna. Ja kiitos sinulle tästä haastattelusta ja kiitoksia itselleen. Kaikkea hyvää BC Nokian miesjoukkueelle. Kiitos.